ensimmäinen kilpailija Jorma Laurila, tervetuloa. Tässä on nyt vaikeammat kappaleet, 6 vaikeampaa, ja edelleen kuitenkin tällä arvontasysteemillä, olepa hyvä, siitä löytyy sinun kappaleesi. Mä pidän vähän huolta, ettei ne irtoa. Ja tämä kappale on numero 10. Ja numero 10 on Mari Postia, Posiitta, ja olepa hyvä. Jouko Pääkkönen. Jouko, 2 kappaletta jäljellä. Polkkamollissa, El Relicario. Kumpi niistä? No, ne on kyllä kumpikin niin hyviä, että ihan kumpi vaan. Selvä. Ja me katsomme ja tarvitsemme siihen taas onnetarta. Numero on 6. 6:sella pääsee ja se oli El Relicario, joka on Paso Doble. Ja siinä on sellaista tietoa, että Lasse Pihlajamaa ja Vili Westerin ovat tuoneet tämän kappaleen Suomeen. Ja Lasse istuu siinä eturivissä silmä tarkkana, vaikka ei tällä kertaa kuitenkaan tuomaristossa. Thank you.
kappale numero 4. Säkkiä, ei Kouvolan masukka. Ole hyvä. Hieman tänne. Noin. Olet valinnut tämän Raimo Pihlajamaan sävelmän Superstar-akordion. Mistä sä löysit tämän? Mä kuulin sen viime syksynä yhdessä konsertissa ja ihastuin siihen. Millä tavalla se siellä esitettiin? Esitettiin kaksiäänisesti ja orkesterin säästyksellä. Ja nyt sä yksinään vedät tämän koko jutun. Hyvä! Onnea matkaan! Thank you.
Tuo Marion ilme oli niin iloinen ja onnellinen, että hetkittäin tuntui, että tuohan on helppoa, tuo hanurin soittaa. Erittäin suuresti musiikkineuvos Lasse Pihlajamaan elämäntyötä. Ja niin minäkin. Ja monien muiden suomalaisten mestarien. Ja Lassen sävellyksenkin olet valinnut ja siellä säveltäjä on tarkkana tutkimassa. Miten sinulta luontuu tämä hanurini kertoo Argentiinasta? Soittaa myöskin kaksi rivistä. Me kuulemme kappaleen nimeltä Mustat silmät ja soittaja on Teija Niku.
Musikinin ranskalaisen kappaleen Putsle Polkka ja soittaja on Erika Mylleri. Tervetuloa. Ja Erika sai itselleen kappaleen Enkelten lento. Se on amerikkalais-italialaisen hanuristin säveltäjän Pietro Deiron sävellys. Thank you.
kuulemme Vincent Jumansin tunnetun lattarisävelyksen Karioka, Aki Metsälä. Aki Metsälä tulee valitsemaan näistä kahdesta jäljellä olevasta itselleen toisen. Ja sieltä tuli Jämijärven jenkka Akille. Tämä kappale on Lasse Pihlajamaan sävellys. Lasse Pihlajamaa on kotoisin tuosta Jämijärveltä Ikallisten naapuripitäjästä ja on täällä Satahämeessä juhlilla vaikuttanut jo aivan juhlien alusta asti. Terveisiä musiikkineuvos Pihlajamaalle, jos satutte seuraamaan tätä lähetystä. Mutta nyt Jämijärven jenkka ja Aki Metsälä. Thank you.
Satu Särkörannan soittamana Johannes Brahmsin unkarilaisen tanssin numero 5. Siihen on sovituksen tehnyt ukrainalainen Ivan Jaskevits. Satu Särkörannan. Särkörannan ja Brahmsin unkarilainen tanssi. Ja muutkin kultaisen harmonikan finalistit, tervetuloa. Se on, kuulkaa, peräti 4. kerta kultaisen harmonikan historiassa, kun järjestetään huikea potpurikisa. Ja potpurihan koostuu suomalaisen harmonikkamusiikin perinteisimmistä kappaleista, mutta haaste onkin siinä, että minä määrään, kuka soittaa mitä ja missä järjestyksessä. Onko asia selvä? Huippua. Tänä vuonna potpurin teemana ei ole enempää eikä vähempää kuin lavatanssit. Ja nehän aina aloittaa tietysti valssi. Et enempää tunnelmoimatta. Virtasen Hanna, ole hyvä. Mm-hmm.
Kiitos, Hanna. Seuraavaksi soittaa Satu Saa. Ja kappaleena on hällä Satumaa. Eli Satu Sarkoranta ja tango Satumaa, ole hyvä. Tunnelmaan liittyä Sami. Ja Sami voisi vaikka jenkata vesivehmaalla. Ai niin. Teitä oli kaksi Samia. Kehvatsu. Voisitteko te soittaa vaikka duona? Ei. Jaha. No sitten tää täytyy jotenkin nyt ratkaista, niin kuin aikuiset ikään. Se, jolla on valkoinen puku, niin se saa soittaa. Ole hyvä, Hopposen Sami. Maalta. Mehän matkataankin tuonne Oulunjoen iltaan. Ja kukas tuntee ne tienot parhaiten? Taitaa olla tuo Kanniaisen Anne-Mari, ole hyvä. Anne-Mari. Jaha, kaksi soittajaa on jäljellä ja Kouvolan suunnalta korviini kaikuu Masurkka. Ja Kouvolan Masurkan taitaa erinomaisesti taitaa tämä... Eikö toi Perttulan Sami ole hyvä? Thank you.
No niin, viimeisestä soittajasta meillä ei ole epäilystäkään, se on tietysti Heli Nikula. Ja kappaleenkin sinä varmasti arvaat, että ole hyvä. Että et voi arvata. No, katso, se on se, joka kuuluu aina jokaiseen harmonikkapotpuriin. No just se. No niin, ole hyvä.